Kai vittu. Jaha, no. Ota mitä sit se jäi se säiliös tuo. Kaikki on huonosti. Tavaa reikkää kätteen. Hetkinen. Oho, sehän oli... Mitä nää teet? Tuun kunnon jäljet. Joo, se vielä Parempaa kätekivästä. Justiis. No aika tämän tältä lähde mihin? Lähtee sillä vaan kato. Mitä? Totta ne tiuksi. Totta ne on. Tuokaan ei oo auki. Pitäisikö pitää vaan puukolla halakia? Tilata uusi. Mä katkaisen tän nauhan, niin palataan tuossa vartin päästä. Sitä tulee tästä satana välistä. On mustat stringit tuolla. Oh. Sitten et holota niitä meikä päätössä. Just. Joo. Onkohan tämä jäähdinne sitten kestävää kameraa? Ei jumalauta. Se tulee ihan väärästä. Kummasikaan enemmän nyrissä. Paljonko osuuttelee? Näytäpä sitä. Joo. No tiedätkö mikä tässä on nyt niinku positiivista? No. Ei tuo ainakaan jäävy tuo tiivistä. Hei. Mitä nyt? Otetaanko syylärit irti? Vai termostaatti? Tämmönen systeemi hommattiin, niin laitapa se sun päähän. Pääsee enemmän mukaan tähän juttuun, kun se on niinkö, tiedätkö? Olo on ihan niinku astronautilla. Joo, hyvin näkyy. Joo, noniin. Tiedätkö mitä? Jos syylärit halutaan irti, mitä? Tehdään nyt hetkeksi sillä, että siirretään tästä tähän. Joo, tehdään näin. Tuleekohan tuolta ylävesiletkusta vielä nestettä kyse? No ainakin se oli ihan tyhjä se sun. Niin, no vittu otetaan irti ja katsotaan. Joo. Ja yläkiinnike. 3 alakiinnitettä. Naps. Ei helekkari. Pyöriikö tuo läpi? Tuolla on, tämä on vaan... Justiinsa. Tämä on varmaan tehtaalla laitettu tuo kiinni tuo. Nämä nytte. Ei, hetkinen. Joo. Se on se flektinki. Ei oo, se on tässä. Ja se on satanan sisäpuolella. Onko se syyle? Tiedätkö mikä kiinnike tämä on? Tuo on tämän verkon kiinnike tuo. Mihin mä laitan tän ruuan? No jos et ainakaan hukkaa niin. Joo. Joo, en. Meikä kyllä luottaa äijää niinku kallioon. Kaikki taas omilla jalalla. Se on. Se on. Laitaanko tamponi Ei. Tässähän voisi alkaa tekemään tämmöisiä opetusvideoita samalla. Jep. Opitaan yhdessä. Kuinka irroitat syylärin
Kawasaki Z750. Aloita irrottamalla klemmarit. Letkut ovat todella tiukassa. Joten nitkauta vasemmalle tai oikealle saadaksesi letkua hieman irti. Tai sitten katkaise se letku, kun alkaa ärsyttää, saatana! Missä täällä on meisseli? Noniin. Hyi vittu, kato minkä väristä. Joo. Ihan tämmöstä mustaa kaikki. Ei, sama olisi tuolla noin. Ei se siinä. Anna tänne, onhan se. Onko? No niin oli. Ihan mä sanon, että se on siinä. Kivuttomasti. Niinkö? Mä kirjan täältä. No niin. Vahvaa. No ei se kyllä kivuttomasti. Älä! Eikö le? Häh? No lähteehän se, mutta kun mä vähän niinku varoin. Tää hommaa tee. Joo. Hei. Nyt vielä muistiaika. Joo. Ja väärille kierteille. Hei, mutta ihan niinku tälleen pois tästä ihan aiheesta, mutta suosittelen. Se Kawasaki ja kaikille. Ei vaan tätä puhelintelinettä. Kyllä toi olisi kannattanut ottaa tämäkin irti. Miksi? Se... Onko se jossakin kiinni? Mikä? No siinähän on liitin päässä. No katoppa se antaa paljon tilaa toimia tuossa. Oho. Nyt nämä ei ole ikinä kasassa nämä pyörät. Ei todellakaan. Mä oon kans ihan samaa mieltä. Silläkin tulee joku piu. Tuo nyt tuossa. Joo. No ei tuo vanaheminen oo kyllä mikään vitsi, saatana. Ihan tuota kyllä kiinni. Teekö tämä nypätä nyt irti? Mikä ei oo nypätä? No onko se nyt irti vai eikö? On, se on vaan vettä, mutta se ylävesiletku hankailee. Missä se on kiinni? No missä se on kiinni? En minä tiedä. Eikö se oo missä? Noniin. Badumts. Ja tämmönen pro-tip, aina kun otat pultin jostakin, niin ruuvaa se hollille siihen, niin se helpottaa. Se on vielä sitten keväälläkin tallessa, kun näitä pitäisi alkaa kassaan. Onpahan muuten oikeesti aika persepaikka ottaa nuo tuluvat irti. Täältä on irti. Kuinka syvällä se on siinä? Haloo! Siihen. Kokeilepa 17 ja pitkä jatko ja hyvä peilit. Eipä mikään tavahylsy meikkä. Mä arvelinkin. Joo, niin, ja äijä Eikö se pitää olla semmonen tulupaa? Mutta onko se itse asiassa tämä justiinsa? Spark Plug Socket. Niinhän sinä luki. Joo. Niinhän siinä luki. Otappa nytten, kummin. No ihan sinne veät itses vaan. Joo, se. Pitäis pyöriä. Miksi siinä ei mitään tuntua hommassa?
No en minä tiedä. Se pitäisi saada sieltä pois. No, se on sitten taas ihan toinen tarina. Onko se nyt niinku irti? En mä tiedä. Et tii. Siis mä en tosissaan. No saanko minä koittaa? Saa, totta kai. Tippuu tämä kamera tästä. Liikkuuko tämä niinku ylöspäin? Niin se, nyt se on ihan. Joo. Nyt se pitäisi jollakin helvetillä saada pois. Sillä on magneetti. Jossakin oli niitä sahantaria. Missä niitä oli? Siinä. No mutta nämä on taas niin perusteellisia, että... No niin. Leikkaava lääkäri. Joo, ei tälle suhaavalle ole tehtävissä mitään. Mitä nää sillä teet? Yritän kammeta sen seinämään vasta. Joo. Takas magneetti. Hei. Tämä on mitä täältä meidän taikalaatikosta löytyy. Yks tää niinku kuvaa Iltaa. Mitä me otettiin? Termarit. Syylerit. Nesteet. Nesteet. Ensi kerralla mitä? Tulupat. Niissä Tulupat. menee varmaan. No en tiedä, ei niissä kauan. Voi, niin saattaa niissä mennä. Tulupat ja jos laittais ne, sais hommattua ne rattat ja ketjut joskus lähiaikana, niin laittaisi ne takaisin. Se olisi kivaa se. On se taas oikeesti, vittu nämä menee myöhään nämä meidän jutut. Joo. Oli 4 taas, ei anteeksi, 20 välin 4 kello. Lähetäänkö lopeteltu? Lähetään. Lähetään. Heippa.